Mitä sä teit? Mä en enää tunne sua. Samoin. Sä melkein löit mua. Kunhan pelottelin. Se on aivan sama, vaikka sä särit mun sydämeni. Mutta Siru menettänyt kotinsa sun valheettes takia. Pitäis mun 100 kertaa sanoa, että se ei ollut mun tarkoitus. Vaikka sä sanoisit sen 1 000 000 kertaa, niin se ei nyt riitä! Ole nyt hyvä ja jätä minut ja Siru rauhaa. Tämä lomppu. Tämä joutaa lomppukeräykseen. Oot sä vieläkään ollut yhteydessä Sossuihin? No, en ole. Mutta mä aion kyllä tehdä sen mahdollisimman pian. Lykkäät sä sitä sen takia, että sä pelkäät, että mä saan jäädä asua tänne? No en tietenkään. Tässä nyt vaan on ollut kaikenlaista. Mä kuulin, kun sä sanoit Liisalle, että mä oon menettämässä mun kodin. Sitä nyt suutuspäissähän sanoo, mitä sylki suuhun tuo. Hei, siinähän sä yhä oot. Ja mä aion tehdä kaikkeni, että siinä sä myös pysyt. Miksi Liisa ei tee mitään tämän jutun, että jos se kerran niin paljon meistä välittää? Usko jo mutsi, että mä en jaksa puida mun... Eikö sen kauppia kuvatuksen pitänyt olla muuttunut mies? Ja silti se kävi sun kimppuus. No en mä usko, että Ismo olisi tosissaan voinut satuttaa mua. Miten sä voit puolustella sitä moukkaa? Väkivaltaisuus on vakava asia. Ei se mitenkään tyhjästä pillastunut. Ja kyllähän mullakin oli oma osuuteni sen käytökseen. Jahas. Siinäpähän missä mainitaan. Mitä sä kehtaat näyttää tuota naisten hakkaa ja naamasta täällä? Mulla on asiaa Liisalle. Sä pysyt kaukana Liisasta. Tai mä soitan poliisit paikalle. Mä haluan puhua Ismon kanssa. Mä tarkkailen tuolta sun joka ikistä liikettä. Ota vaikka videonauhalle. Mä tulin tänne vain ja ainoastaan Sirun takia. Jos sä välität pätkääkään siitä tytöstä, niin sä teet kaikkes, että sosiaaliviranomaista antaa jäädä se asumaan mun luo. Mä lupaan yrittää. Ja tällä kertaa rehellisin keinoin. Oot sä varma, että totuuden kertominen kannattaa tässä tapauksessa? Voihan olla, että mun on todellinen henkilöllisyys. Se ei koskaan paljastu Sossuille. Olisihan se pitänyt arvata, että sä kuljet tuota valheen tietä viimeiseen asti. Mutta se loppuu nyt. Ismo Laitelaa ei enää vedetä mihinkään hämärä hommi. Ai hei. Hienoa, että pääsit tulemaan. Hyvä. Tuotko meille kahvit? Mä oletan, että teidän asia liittyy jollain lailla Siruun. Ei kai tyttö ole missään hankaluuksissa? Ei. Siru viihtyy kotona oikein hyvin ja hän on mukautunut kouluunkin oikein sujuvasti. Mutta mä kutsuin sut tänne, koska mä haluan olla sulle rehellinen. Ennen kuin sä kuulet totuuden jostain muualta. Nyt on nimittäin niin, että Liisan huoltajuudelle ei ole enää valitettavasti perusteita. Siis miten niin ei ole? Mä en ole Sirun täti. Enkä mitään muutakaan sukua tytölle. Mä esiinnyin Ersa Toivion tyttärenä saadakseni tämän perinnön itselleni. Ilman, että Siru tai Ismo ties asiasta yhtään mitään. Mä en voinut kuvitellakaan, että nainen, jota mä rakastin, onkin huijari. Mä aion kärsiä teköni seuraukset. Mutta mä toivon sydämestäni, että Siru saisi jäädä Ismon luokse asumaan. Ismo rakastavampaa huolta ei voisi lapselle toivoa.
Siis mä en olisi ikinä uskonut törmääväni tällaiseen valheiden vyyhtiin. No mut jos näin äkisti pitää jotain sanoa, niin en mä nyt näe mitään syytä, miksei Siru voisi jatkaa Laitelalla. Hyvä. Mä tiesin, että rehellisyys se palkitaan aina. Ennen lopullista päätöstä mun täytyy tietysti jutella tästä teidän tilanteesta sen teidän psykologin kanssa. Mikäs hänen nimi olikaan? Oliko se tämä Pirkko? Matila. Just hän. Valitettavasti tätä Pirkko Matila ei ole olemassakaan. Mä esiinnyin myös hänenä. Etkö sä ollut paikalla siellä haastattelussa? Etkä tiennyt tästäkään sitten mitään? Tiesitkö sä psykologi Pirkko Matilan olleen todellisuudessa Liisa? No, kyllä mä tiesin, kuka nainen siellä perukin alla oli. Tää Liisa on huijannut muitakin ihmisiä. Pirkko Matilana tai ainakin mua. Mä suunnittelin kaiken kyllä ihan yksin. Ismolla ei ole mitään osuutta siihen. Ismo suostui lähteä mukavaan, kun sä halusi tarjota Sirulle parhaan mahdollisen kodin. Toisin kuin sinä, jonka silmissä kiiluu vaan lantit ja setelit. Alun perin mun tarkoitus oli huijata Ismolta kaikki sen rahat. Pirkko Matilana. Ja mun tarkoitus on aina ollut varmistaa Sirun hyvinvointi ja onni. Ja on edelleen. Etkö se mitenkään voisi ratkaista tätä asiaa Sirun hyväksi ja antaa sen tytön jäädä asumaan mun luo? Vasta 15-vuotias ja... No hei, mikäs se mielen noin matalaksi vetää? Ismo on tapaamassa sitä nuorisokodin johtajaa. Ai, hyvin se menee. Pelottaa, jos mä joudun takas sinne laitokseen. Se on viimeinen mestä, mihin mä haluan. Ismo aikoo puhdistaa pöydän valheista. Mä uskon, että se tekee vaikutuksen. Mut Liisa ei silti on mun täti, eikä Ismokaan mitään sukua. No kuulostaahan se pahalta, mutta eihän Ismo ole tehnyt mitään väärää. Se on hyvä sydäminen ja suoraselkäinen mies. Siltä ei takuulla oteta sun huoltajuutta pois. No niin, ja talo tarjoaa. Kiitos, mutta ei kiitos. Mun on aika jatkaa matkaa. Mitenköhän nopeasti tämä asia ratkeaa? No tässä keskustelussa on käynyt ilmi nyt niin monia asioita, joilla on painoarvoa Sirun tapauksessa. Mä en voi muuta kuin kiittää rehellisyydestä. Niin. Rehellisyys, sehän se maan perii. Mun mielestä nämä paljastuneet asiat on sen verran rankkoja, että teidän elämä vaikuttaa lähinnä farssilta. No, mutta eihän se minun vikani ole. Ismo on syytön mun tekemiin virheisiin. Sirusta puhumattakaan. Tässä nyt on ajateltava Sirun parasta. On väärin, jos tyttörukka joutuu kärsimään aikuisten valheiden takia. No hyvä, että sä ymmärrät se itsekin. Mä tulen huomenna aamulla hakemaan Sirun pois. Miten meni? No, olihan se Moilanen vähän niin kuin puulla päähän lyöty, kun se kuuli, että Liisa ei olekaan Liisa. Se ei varmaan ollut kauhean iloinen. Ei. Mitä se sit sano? No, se sanoi, että asian käsittely kestää vielä ja virallinen päätös se tulee myöhemmin. Mä en kestä enää. Hei, älä pelkää. Mä oon ihan varma, että kaikki asiat järjestyy. Mä saan siis jäädä. Ihanaa! Ai, täällähän sä oot. No en kestänyt olla perheen kanssa. Vieläkö syyllisyys painaa? En mä saa sitä taakkaa hartiotani. Sanos muuta. Minäkin menetin Sirun huoltajuuden. No älä ihmeessä. No niinkö siinä nyt sitten kävi? Mä oon pahoillani. Ja niin olen minäkin. No mitäs Siru otti sen asian? No enhän minä uskaltanut sille tytölle kertoa totuutta, vaan selkärangattomana valehtelin.
Siru ei siis vielä tiedä. Siis miten ihmeessä mä kerron sille tyttörukalle, että se tullaan kohta hakemaan pois kotoa? Ja sitten se Moilanen halusi vielä puhua sen saman psykologin kanssa, joka myönsi meille Sirun huoltajuuden. No mikä ongelma siinä? Se psykologi oli Liisa. Mutta Pirkko Matila asussa. Hetkinen, eikö tää Pirkko ole sijoitusneuvoja? Mutta myös psykologi. Ja sekö olit mukana tässä? No nyt se Moilanen sen tietää, kun minä sen hänelle itse kerroin. Siinä meni meikäläisen huoltajuustoiveet sen Siljan tie. No luulisin, että jotakin olisi vielä tehtävissä. Mutta Siruhan viihtyy sun luonas. Luulisin, että se merkitsee jotain viranomaisillekin. No niin luulis. Mutta Moilasen mielestä tällaiset valheet, ne on huono kasvuympäristö Sirulle. Eikä tyttöraukka tiedä, että kohta se joutuu pois kotonsa. No mä kerron Sirulle. Sun täytyy keskittyä nyt Moi, oliks hyvät löydyt? Joo, oli. Kiitos kysymästä. Syöt säkin vai laitaks mennään kaappiin? Kuule Siru, kun meidän pitäisi vähän jutella. Se mun tapaaminen Moilasen kanssa, se ei mennyt ihan sillä tavalla, kuin mä kerroin. Tää Erkki tulee hakemaan sut täältä pois heti huomenna aamulla. Minne? Takas nuorisokotiinko? Jos mä oikein ymmärsin, niin tää Erkki järjestää sulle uuden sijaiskodin. Oikein kiva ja mukava, jossa sä ihan varmasti viihdyt. Mulla on jo koti. Täällä. No mä tiedän. Mutta aina kaikki kodit ei ole hyväksi lapsille. Ja sun parasta me tässä vaan ajatellaan. Kiitti vaan. Mä häivyn. Siru! Pakenemalla me ei voiteta yhtään mitään. Törkeetä, että mut pakotetaan lähteä yhtään minnekään. Vaikeeta munkin on susta luopua. Mitä sä... Miksei Moilanen tajua, että Liisa tässä valehteli eikä me? Tää nyt on vähän mutkikkaampi juttu. Mä mokasin, koska mä en raportoinut heti Liisan huijaritaustasta. Ja nyt tää Moilanen ei luota myöskään minuun. Anteeksi. Eihän tää sun vikas oo. Sun ansiosta mulla on ollut koti. Ja jopa oma huone. Tuntuu niin kauhealta menettää kaikki. Tää Moilanen lupasi yrittää parhaansa, että tää sun uusi koti olisi mitä mainioin. Tällä varoitusajalla. Tää Moilanen välittää sun hyvinvoinnista. Omalla tavallaan. Mä joudun vaan takas laitokseen. Joko sulla alkaa olla kaikki pakattuna? Tuut sitten usein kyläilemään mun luona. Haluat sä, että mä tuun moikkaa sua? Totta kai. Ei meidän tarvii lopullisesti erota. Huomenta. Terve. Terve, onko sulla kaikki pakattuna jo? Mihin sä ajattelit mut nyt sit raahata? No me löydettiin sulle oikein hyvä sijoituskoti Kyyjärveltä, Lahtisten perheestä. Kyyjärveltä. Missä se on? Se on Keski-Suomessa. Se on oikein rauhallinen ja idyllinen paikka. Mäkin olen kerran käynyt siellä. Mä siis joudun jonnekin landelle. No Lahtisilla on vankka kokemus lastenkotitaustaisten nuorten kasvattamisessa. Ja tällä hetkellä heidän luona asuu sun ikäinen sijaistyttö. Siru, hei. Uuden kodin lisäksi sä saat vielä kohtalon toveri. Tän paremmin sulla ei vois mennä. Kerro
Talelle terkut, kun se palaa Göteborgista. Tai älä kerrokaan. Siru, sullahan on monta tapaa pitää yhteyttä ystäviisi. Vaikka joka päivä. Eiköhän lähetä. Se on sit menoa. Pärjäile. Kuten sinä myös. Siru, mihin sä oot menossa? Ajelehan varovasti. Sulla on kallis lasti. Mä tiedän, että se ei ole puhua mun kanssa, mutta kyllä mä haluan tietää, mihin Siru oikein vietiin. Mitä se sua liikuttaa? Ethän sä oo Sirulle edes mitään sukua. Mä olin Sirun perhettä ihan siinä, missä sinäkin. Ja kyllä mä haluan pitää siihen yhteyttä. No vähän vaikea uskoa, että Siru tuntisi tolla tavalla. Eihän se edes hyvästellyt sua. No toi oli kyllä vähän liikaa. Mutta totta joka sana. Sun takia Siru lähti. Mulla ei ole enää mitään. Mulla ei ole enää perhettä. Ei rakkautta. Ei yhtään mitään. Ismo. Sä oot vienyt multa kaiken. Ihan kaiken. Eikö se jo riitä?